Terve! Sitä pitkästä aikaa vähän videon tynkää. Jaa, sehän ei näykään tuolla. On vähän juurakkoa tuossa kaapeleiden päällä. Pysykää se siinä. Huonot maat on. Tuolla on ihan pellitystä joutuu nyt tekemään tuonne putkia alle. Ei meinaa putket pysyä muuten korossa. Tai eikä pysykään. Jouduttiin 6 metriä jopa purkamaankin tuolla. Onneksi oma valvonta toimii. Joka aamu koko laaserilla katsotaan korot, että onko pysynyt korossa. Ei ollut yksi aamu pysynyt. Pitkästä aikaa aurinko alkoi paistamaan. On ollut todella vetistä. Ehkä kuuluu tähän syksyyn, mutta on varmaan kohta tuo jalkamies tuolla minun kaalassa, kun tipahtaa läpi tuolta, kun se on tuolle kaivettu tuolta. Melkein haluttais vähän tökkiä kaualla tuonne juurien sekkaan, että menisi poikki, mutta on niin paljon kaapeleita, että ei sinne oikein uskalla tökkiä kauhaa välillä. Minulla on jotakin telekaapeleita ja tuossa menee viskikaapelit, nuo 2 tuossa ja tuolla on teleä ja tuolla on teleä. Voi voi. Se on semmoista. Lervat pois. Tiedä sattuu nuo kaapelit aina sille kohtaan, missä on muutenkin vähän haastetta. Tai no, tällä työmällä nyt on tuo vesi kyllä haasteena melko paljon. Sitä tulee taivaalta ja maasta niin paljon, että se... En tiedä kumpi on se pahempi huono. Yhteistulos niillä, niin se mahtaa olla se huonoin asia. Sitä tulee niin paljon sitten. Tää on pumpulla ollut käyttö. Sinne tulee, ja näkyykö se kamerassa, näkyyhän se. Sen verran matalalla tulee nuo putket, että tulee tuo kuona eristys tuohon.
sitäkään tuota painaa. Pakko se on vähän painassa. Ja tuo juurakko, kun on tuommoinen oikein kunnon juurakko, niin se tuntuu, että ei siitä mene nuo maakkaan läpi, vaikka tekisi mitään. Tuolta ihan ontola, mutta ei. Siinä se vai kestää jätkää sitikkä vielä päälle. Teillä vielä yhtään varma, että onko tuossa näkyy ainakin 2 koulut rinnakkain ja jotain irtokaapeleita. Onko siellä vielä enemmänkin sitten rinnalla siellä? Saa nähdä kuinka se... Kerkeekö se tuota laavi yllättää meidän? Tai ei mitään yllätä, mutta niin sanotusti. Keretäänkö me saada tämän valaamiksi? Tai kyllähän me se tehdään valaamiksi. Tuleeko se häirittämään meitä kuinka paljon talvi? On kumminkin jo marraskuu ja meillä on vielä tai 250 metriä, ei ole aivan 250 metriä jäljellä. No on se varmaan 250 metriä tuottien haarojen kanssa. Niitä on melko paljon, mutta taisinko tuota metrejä vielä. Nuo on hankalia nuo haarat hitaita tehdä, että se tämäkin on 2 isoa tietä. 2 haaraa ainakin menee tuo iso tie alta ja siinä ei saa katkaista sitä liikennettä, niin joutuu tekemään puolitietä ja kiertotien toiselle puolelle ja taas puolitietä. Mielenkiintoinen paikka. Sehän on mukavaa, vähän haastetta. Jos olisi semmonen kentän leikkaus, missä ei tarvitse kun mättää, niin sehän saattaa olla vähän jopa tylsä. Se jalkamies meni tuonne lätkäyshommiin. Tuossa oikein uskalla raputella kovin paljon, kun ei tiedä.
Ja no, näkyypä vähän vielä eri kuvakulmaa. Siellä ne on. Tuohon se tulee tuohon. Eipä sirän kauhan tuohon. Oho, vähän katosi signaalit näin väliin. Tuo on aika harvinaista. Tuolla on tämmönen pumppaamo tuolla ja sieltä tulee putki näkyy tuolla, niin se liitetään sitten tänne. Tuohon tulee yksi kaivo tuohon missä kauha on. Sieltä tulee linjat sitten tuonne runkolinjaan. Sieltä näkyy lähtee haara tuolta vesijoukosta, mikä lähtee tuonne noin kauas tuonne toiselle puolen tietä tuonne. Sepä on semmoista. Täpä hätyy alkas soitteleen. Otellaanpa seuraava. Morjens!